American Car Show 2026 on ihan nurkan takana ja niin kuin me luvattiin, ennen ACS saadaan toimitukseen meidän pre-order Turbo Ascona-paidat ja hupparit. Niitä on tullut 2 trukkilavallista. Lähettämö on ruvennut niitä sorttaamaan ja huomisesta lähtien lähtee sitten paketteja kaikille teille, jotka olette meidän toimintaa taas tukenut ja ennakkotilauksen sisään laittanut. ACS:ssä myöskin eksklusiivisesti, ei verkkokaupasta, ainoastaan ACS:stä, Chrumplon 10-vuotis T-paita-designi. Tää on erittäin rajoitettu erä, joten jos haluat tämmösen, niin ACS:stä suurin osa kokoja varmasti myydään loppuun. Sen lisäksi Chrumplon osastolta virallinen American Car Show -näyttelypaita. Näitäkin on rajallinen määrä, joten jos sä haluat edustaa tämän vuoden ACS:ää ja Keimolan 60 vuotta, niin tää paita kannattaa myöskin hakea Chrumplon osastolta ja samalla osallistua Asconan arvontaan. Ja tosiaan Ascona-kamat T-paitana ja hupparina kaikki saatavana. Sen lisäksi yksi meikäläisen uran ylpeimpiä hetkiä on nähdä meidän oma Motorsport YouTube Awards-palkinto. Meillä on 7 tämmöistä upeaa palkintoa 7 upealle suomalaiselle Motorsport YouTube-kanavalle. Te olette äänestäneet. Yli 2000 ääntä on laskettu, voittajat on valittu ja juhlallisin menoin sitten lauantaina American Car Showssa yleisön edessä palkitaan 7 eri kategorian menestyjää suomalaisen Motorsport YouTuben tiimoilta. Eli American Car Show nyt pääsiäisenä perjantaista sunnuntaihin. Tuu paikalle, tuu Chrumplon osastolle, osta mertsiä, tuet meitä ja voit voittaa Turbo Asconan samalla. Nähdään messukeskuksella.